Pitääkö helikopterille laittaa bensaa? Ei, eikö ne toimi sillä potkuriutulla? Tai akkuako meinaat, ei ku se mikä siinä päällä XT. Totta kai sen pitää jollaisen potkurin pyöriä niin liimaa. Siinä on moottori, joka pyörittää sitä. Vai siihen kohteen suksen keppi, anteeksi mitä. Siis siellä ylhäällä on se pyörivä juttu. Niin siihenkö pitää laittaa bensaa? Ei kun moottori, mut eikö se toimi akulla? Ei siihen tarvita muuta kuin se propello. Mikä on propello? Se on se mikä on siellä. Se voi toimi bensalla. Siinä on samanlainen moottori kuin autos. Niin ja auto toimii bensalla. Ei ku akulla. Auto, helikopteri, lentokone, etc, etc. Ne kaikki käyttävät samaa polttoainetta. Eli etanolia. Eli se toimii bensalla. Mut onko siellä sit moottori? Totta kai on, what the fuck. Ei helikopteri voi toimii ilman sitä juttua. Mitä juttua? Propello. No eipä autokaan kulje ilman renkaita.